Terve! Mä oon salkunhoitaja Heikkilä Taalerilta. Analyytikko Vileen Inderesiltä. Terve Sauli, hyvää hiihtolomaviikkoa. Toiset pakertaa töitä, toiset hiihtelee tuolla kaunissa auringonpaisteessa. Hyvää hiihtolomaviikkoa. Kiitos. Tuloskausi on loppupuolella. Mitä sulla on päällimmäisenä mieleen, kun sä oot kattelut firmoja? Vähän semmoinen ehkä haalea vaikutelma, voisi sanoa. Siis ihan okosti mennyt, mutta aika vähän semmoista wow-efektiä tullut kuitenkaan. Odotukset oli kuitenkin suhteellisen korkealla. Ympäristö oli poikkeuksellisen hyvä, kun tähän tuloskauteen lähdettiin. Ja yllättävän paljon tullut pettymyksiä myös. Et kokonaisuutena niin ihan ok-suoritus, mutta olisi voinut mennä paremminkin. Joo. Varmaan se on niin, että kun odotukset on korkealla, niin sit sä et saa, että sen ylisuoritus oikein merkittävästi vaatisi jotain oikeasti niin kuin isoja juttuja. Ja tässä ympäristössä, jossa kaikki niin kuin odottaakin jo sulta, niin ei tule. Ihan sama, että varsinaisia wow-juttuja ei ole tullut. Toisaalta kaikki menee ihan ok. Siis liikevaihdot kasvaa, tulokset kasvaa. Kustannusinflaatio ei vielä pahasti rasita. Ei, siellä on joitakin poikkeuksia. Ja sitten siellä on yksittäisiä selkeitä alisuorituksia ja pääsääntöisesti johtuu firmasta itsestään. Eli joku on mennyt pieleen. Milloin on joku projekti, jota sanotaan kertaluontoisesti tai se kuuluu bisnekseen. Ja sitten, mikä varmaan tähän kevään kuuluu, niin osingot kasvaa ihan järjestään. Ja siitä on tullut vähän mantra, että jaetaan isoja osinkoja. Mä ehkä näen sen osinkon myöskin niin, että nyt kun korot on alhaalla, taseet on tosi tukevia, niin nyt yritysjohtokin uskaltaa sitten antaa omistajille sitä rahaa, mitä ne ei keksi investointeihin käyttää. Siis osingot on itse asiassa kautta linjan ollut odotuksia paremmat. Se on mun mielestä se on selkeästi se komponentti, mikä on ylittänyt odotukset. Ja toki olisi ehkä toivonut, että yhtiöt olisi myös vielä aggressiivisemmin lähtenyt investoimaan sitä pääomaansa, koska tässä on aika monta vuotta eletty tämmöistä, enemmänkin tämmöistä aika puolustusasetelmissa oltu. Ja investoinnit on ollut aika minimissään, niin tietyllä tavalla sitä kasvua, kun nyt on mahdollisuus sitä kasvua saada, kun taas kysyntä kasvaa pitkästä aikaa kunnolla, niin investoinnit tavallaan, sen tulevaisuuden tuloskasvun kannalta on ihan pakollisia. Ne on pakollisia ja ne olisi kyllä silloin tehdä, kun paikka on, että lätkätermeet, miksi et laua silloin, kun maali on tyhjä. Esimerkkeinä vaan, Nesteen hieno suoritus, joka jatkuu taas, loistava tulos. Se perustui siihen, että tehtiin investointeja vajaa 10, siis 2010 nämä biodiesel-laitokset ja sitten taas joku Finnairin menestys viime vuonna ja nyt kun katsoi tulosta, niin sama homma jatkuu, perustui niihin laivastoinvestointiin muutama vuosi sitten. Ollaan otettu riskiä ja nyt ne näyttää kantava hedelmää. Eli mä ottaisin kyllä mallia monessa yhtiössä, että löytyisikö. Sehän voi tapahtua yritysoston kautta. Fortum on nyt tehnyt sen ison yritysosto ja nyt me lähivuosina tullaan, nyt pistettiin taset töihin oikein kunnolla. Katsotaan, miten käy. Mutta toki yhtiöillä siis vaikka niin osingon suhteet on korkealla, niin kuin sanoit, niin taseethan on ihan älyttömän hyvässä kunnossa. Tase on monilla aika ylikapitalisoitunut, voisi väittää, että kyllähän sitä ruutia löytyy tehdä investointeja, on se sitten yritysostoja tai ihan niin kuin uuden rakentamista, niin kyllä sitä kapasiteetti on edelleen tuosta korkeasta osingosta huolimatta. Kautta linjan näyttää olevan niin, että firmat ei halua tehdä mitään isoja niin kuin investointeja kiinteeseen pääomaan. Sitten ne ei halua ostaa yrityskilpailijoita, koska ne on niin kalliita. Ja sitten loppupeleissä ne tehostaa omaa toimintansa pikkusen. Tämä näyttää olevan ja sitten maksaa niin isoja osinkoja. Menee ihan ok, mutta ei mitään jättää. Niin, tuollahan sä pystyt pitämään sitä tulosta, se on vähän kasvattava, mutta että se tuolla niin kuin niitä tulosta seuraavalle tasolle vielä kuitenkaan. Ei. Mutta mitä jos katsoo, mitä on ollut hyviä yhtiöitä, positiivisia yllätyksiä? Metsäteollisuus. Valuutasta välittämättä erittäin kovaa, sekä UPM, Stora Enso, miksei Metsä Boardikin. Stora Ensosta ehkä mä tykkään kaikkein eniten. Nokia, Q4 oli hyvä. Sitten kummallinen kryptinen 2020 ennuste, joka herättää varmaan paljon. Se oli poikkeuksellisen tarkka ennuste niin pitkälle, meillä taas meidän Mikael sanoikin, että jos Nokia siihen guidanssiin osuu, niin se kaveri, joka se ennuste on tehnyt, pääsee meille kyllä töihin saman tien halutessaan. Tervetuloa, se on kyllä totta. Sinänsä on huomioarvoista, hallitus allekirjoitti sen ja voi nähdä myöskin niin, että ne halusi antaa nykyisille osakkeenomistajille ohjeistuksen, että miettikää nyt vielä, että myyttekö tämän vuoden heikompaan tilanteeseen vai odotatteko kun 5G
toivottavasti lähtee sillä tavalla. Siis kyllä tuo sijoittajan viestinnästä, jos mietit, niin markkina kattoi liikaa lyhyttä aikaväliä ja Nokia heitti sen pallon selvästi sinne pitkälle, että joo, se on aika tarkka guidance sinne, siitä voi olla montaa mieltä, mutta joka tapauksessa muista hyvä ajatus se fokuksen siirtäminen niin kuin yksittäisestä kvartaalista tai tulevista muutamasta kvartaalista tuleviin vuosiin, sinänsä niin kuin oikeinkin onnistunut ja fiksu liike siinä mielessä. Ja meillä on firmoja mun mielestä, siis mä seurasin Stora Enson pitkään, kun se teki tätä Beihain Kiinan projektia, ja se antoi aina seuraavan kvartaalin, vaikka se oli valmistumassa ja nyt osoittautui, että se nousi nopeammin. Niin osakkeenomistajan edun mukaisesti olisi kertoa vähän pidemmästäkin juoksua. Mm-hmm. Nyt Nokia teki, niin jos me katsotaan SRVtä, jolla valmistuu isoja projekteja, niin silläkin kvartaali voi heilahdella aika paljon. Tietysti toivoisi sijoittajan viestinnässä tästä, että tuo myöskin sitä pitkää jännettä. Ei ehkä tarvitse noin tarkkaan tuoda kuin Nokia, että se on ihan millään. Operaattorit, kaikki ylisuorittu, mutta aika tylsää. Siis semmoisia jättikasvuyllätyksiä mä en löytä. Löydätkö pieneltä puolta? No siis isossa sen verran voi. Sampo oli todella hyvä. Joo. Se oli, mutta Reveni oli tosi hyvä. Se oli jopa meidän odotuksia parempia. Kyllä kautta linjan siis finanssisektorin yhtiöt oli ihan, siis nämä tarkoitan finanssipalveluyhtiöt, ei niinkään pankit, mutta nämä, no EGU, Evli Taaleri, nämä yhtiöt, niin kyllä nämä hyötyy tästä markkinasta ihan älyttömän hyvät tulokset kautta linjan. Mutta muuten niin ei semmoisia, niin kuin sanoit, semmoisia mega yllätyksiä, niitä on aika vähän. Scanfil oli yksi parhaita suorituksia mun mielestä. Se on totta, ja huomioiden toimiala, alihankkijana, se tietää, mitä tekee. Sitä on kiva kuunnella, se tietää, mitä se just tekee. Näin. Ja sitten noista pienistä, ainakin meillä silmiin pisti edelleen tämä digitalisaation kasvu, GoFore, Vincit, molemmat hakee työntekijöitä ja kasvaa kovaa vauhtia. Excel on päässyt aika hyvään vauhtiin muutaman vuoden niin kuin heikomman jakson jälkeen. Samosta oli sanomassa sen, että se vakuutuksen niin kuin kuluttuottosuhde on ihan maaginen. Se on tietenkin hyvä. Toi miinuspuolella, jos miettii, niin mainitsit SRV. SRVhän oli ihan, se oli varmaan tuossa kauden, saattoi olla hyvinkin huonoin suoritus meidän mielestä ainakin. Siellä Rapala oli taas vaihteeksi oikeinkin huono. Se on huono. Aika syvällä. Joo. Se on aika syvällä, ja toki se kaiden sanotaan vähän toivoa paremmasta. Oliko muita tosi huono? Outokumpu, Petti. Joo, markkina vetää ja taas niin kuin omissa jotain soi. Toki mä oon palauttanut nyt tässä viime viikkoina oikeastaan Outokummus arvomarkkasalkkuun. Mulla ei ollut sitä yli puoli vuotta pystyin elämään ilman. Saalle Price the Bookilla. kun se tuli tonne alle. Ja sitten kyllä Nordea oli myöskin kulut ylhäällä ja myynti vähän sakkas, että toivottavasti tämä prosessi menee ohi ja he pääsevät niin kuin siihen tuloskuntoon, mitä pääomistaja yleensä vaatii. Kyllä, mutta se oli huono jo. Mutta oli noita siis selkeät, ja totta kai vielä Stockmannihan oli ihan älyttömän huono. Se oli niin kuin ihan, se vielä, että se negari tuli niin myöhään, sehän oli käytännössä, se oli tuli ihan hämmentävää, miten myöhään se itse asiassa tuli. Mutta. Ja jos mietit, niin kyllä nämä kaikki heikot suoritukset tulee omista. Siis markkina vetää edelleen, kysyntä on hyvä ja nyt pitäisi takoa rahaa, jos vaan kone on niin kuin. Joo, ei, markkinaa noista ei oikeastaan kukaan varsinaisesti voisi syyttää. No osinkoista tuli mieleen, se oli hyvä selkänoja, mutta me koettiin tässä pari viikkoa sitten pientä sydämen tykytyksiä. Kaikki kyseli, heräsi taas, että osakemarkkinoilla on olemassa riski, vola is back. Et mitä, voiko se mennä toiseenkin suuntaan? Niin se on tämä ehkä vähän huvittavaa, että kukaan ei ikinä kyseenalaista sitä, että markkina nousee aivan yhtäjaksoisesti ilman mitään volatiliteettia ihan poikkeuksellisen pitkään aikaa. Se on ihan fine, mutta sitten kun markkina pikkusen korjaa alaspäin, varsinkin jos se on vähänkin terävämpi, niin sitten niinku ruoditaan niinku kymppiuutisia myöten sitä, että onko tämä ihan katastrofi, onko tämä nousu tässä ja näin. Jos sä katsot vaikka sanotaan S&P 500 käyrää 2009 pohjista tähän päivään, sä et näe sitä viimeistä laskua. Sä et oikeasti erota sitä siinä, koska se on niin pientä tavallaan siinä mittasuhteessa. Se mittasuhde jotenkin aina tuntuu unohtuvan näissä. Joo, ja media haluaa tuoda aina sen negatiivisen. Se romahdussana tulee esiin, kun lasketaan niin kuin 5 pinnaa, niin se on niin kuin saman tien. Sitten toisaalta kun noustaan se 5 pinnaa, niin se on niin kuin se on normaalia. Ja, mutta hyvä varmasti muistaa, me ollaan nousun loppupuolella. Viime vuosi oli täydellinen vuosi, siis noustiin viivotin suoralla maailman indeksessä, jotkut vähän paremmin vielä, ja todella vola unohti, niin kuin ei mitään heilunta. Nyt niitä tilanteita tulee, me ollaan nousevan koron maailmassa,
Sitä mä oon ennenhän tämä nousevan koron maailma kuitenkin oli yksinkertaisesti. Tulokset kasvo, talous kasvo ja sitten vaan piti odottaa sitä, että kuinka kauan nämä syklit menee. Nyt siellä on paljon rahaa, joka ei kuulu sinne osakemarkkinoille. Ja tämä tekee tästä tulevista liikkeestä vähän, siis isossa kuvassa, vaikein. Yksittäisissä yhtiöissähän se on tietysti ihan sama, että ne, jotka pärjää tässä, niin on erinomaisia sijoituskohteita, menee se muu markkina mihin tahansa. Ja nyt kun me katsotaan viikkoa tai mitä sitten on puolitoista myöhemmin, niin mehän ollaan ihan rauhassa. Me ollaan tämä USA on palautunut, eletään niin kuin tosi rauhassa ja Suomikin on tullut nätisti plussalle vuoden alusta. Mutta kyllä se tästä vuodesta tulee. Kyllä tämä on minusta hyvä esimako siitä, mitä tämä vuosi tulee todennäköisesti olemaan. On erittäin vaikea nähdä, että olisi viime vuoden uusinta, että volatiliteettia ei olisi ollenkaan, vaan kyllä me tullaan näkemään niin volatiliteettia myös jatkossa ja väkisinkin. Se korkojen nousu pitää siitä oikeastaan huolen. Siis mitä ylemmäs korot menee, niin sen houkuttelevampi kohde korot on niille korkosijoittajille, ketkä on pakotettu osakkeisiin tällä hetkellä. Kyllä. Meillähän on siis ihan valtavat määrät, niin kuin sanoit, siis niin sitä korkorahaa osakemarkkinoillakin keskuspankit on käytännössä pakottanut sinne. Ensimmäisen kerran sulla on vaihtoehto. USA on 10-vuotinen korko, on melkein 3%. Se on 3-2-vuotinen ylittää S&P 500, sillä osinkotuoto on jo ensimmäistä kertaa sitten vuoden, onko se 2011 vai minkä aikana. Mutta joka tapauksessa nyt siellä on, niin kuin sanoit, siellä on vaihtoehtoa tarjolla. Ja se muuttaa sitä tilannetta ihan oleellisesti, antaa painetta kertoimilla. Yksi kysymys vielä tähän loppuun. Tuloskausi on niin kuin takana, kaikki meni ihan ok, jotkut vähän petti. Markkina on tämmöinen tasaisempi. Mitä sä teet nyt sitten seuraavat kuukaudet? Analytikkona. Salkunhoitajahan vaan nauttii tilanteesta, mutta mitä analytikko tekee? No, kyllähän toi tuloskausi totta kai aina, sulla tulee älytön määrä informaatio lyhyessä ajassa. Sulla loppuu kellosta tunnit prosessoida se. Nythän on aikaa prosessoida se. Tätä me just ruvetaan seuraavaksi tekemään. Me ruvetaan sitä tekemään seuraavaksi. Hyvää viikkoa. Hyvää viikkoa.